Barcelonasta. Täällä ollaan perillä. Ulkona on ihana ilma, ei valittamista. Kohta me lähdetään tästä vähän kaupunkikierrokselle. Tuollainen 2,5 tunnin kävelykierros odottaa. Kävelykierros on ohi. Oli tosi kivaa. 2,5 tuntia käveltiin ja hirmu hyvä opas oli. Sitten syötiin 10 3 ruokalajia ja nyt kävellään Sagrada Familialla. Kunhan vaan löydetään. Vatsat killillä. Vatsat killillä. Olipa hyvää ruokaa. Missä ne oli ne Gaudin talot? Missä kohtaa? Me ei olla yhtäkään sellaista nähty vielä. Ehkä pitää katsoa kartasta. Huomenta. Täällä ollaan herätty uuteen aamuun, päivä 2. Ja nyt lähdetään ajelemaan tonne. Mitäs päin me lähdetään ajelemaan Montpellieriin eli Ranskan puolelle. Eli tänään on varmaan semmonen 3-4 tuntia autosistumista edessä. Ollaan just lähdössä hakemaan tosta kohta vuokra-autoa, kunhan tsekataan tästä hotellista ulos. Täällä on tällaiset maisemat. Eli kaunis päivä, aurinkoinen päivä. Ja ihan kiva tänään saada vähän tollaista niinku autolla ajamista sen sijaan, että käveltäis, kun eilen käveltiin sellaiset 12 kilsaa. Niin vähän saadaan leputtaa tänään jalkoja. Joo, katsellaan tuossa vähän myöhemmin sit, kun me lähdetään ajelemaan Barcelonan läpi poispäin kaupungista. No niin, nyt me ollaan päästy vihdoin liikkeelle. Vähän yli tunti vaiheltiin tossa. Kun ensimmäiseen autoon, vaikka se olikin kaunis, niin ei mahtunut meidän matkalaukut. Joten auto on vaihtunut, mutta se ei haittaa. Ja nyt kohti Montpellieria. Tietulli. Lostulli. Mut paljon se voi olla sitten. Miksi tällaisia pitää olla? Onneksi Suomessa ei ole näitä. Ai, siellä ei oo ihmistä. No niin, huhu. Oli paljon reikiä siinä koneessa. Jep. Kenellekään ei työttöllä ole. Ai meille? Niin. Oot se varma? En mä ainakaan kuule. Se voi olla valikuva kuule.
Kis, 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 kis. Halutaanko me nutellalla vai ei? Otetaan ilman. Voit syödä. Onko hyviä? On. Me tultiin just takas hotellille. Ollaan tossa kävelty viimeiset varmaan 3-4 tuntia, ellei jopa vähän pidempääkin, niin ympäri Montpellieria. Ja väsyttää aika paljon, mutta siis niin kaunis kaupunki. Varsinkin kun ei ole minkäänlaisia odotuksia siitä, että minkälainen tää on. Et ajateltiin, että no yksi yö vaan pysähdytään tässä ja käydään vähän kattelemaan maisemia ja sitten se siitä. Mut siis ihan mielettömän kaunis kaupunki. Ja semmonen niinku virkistävä, että kun kuitenkin Pariisi on jo muutaman reissun verran tuttu. Ja tässä on jotain samaa. Sitten tässä on vähän jotain samaa kuin Roomassa. Mutta tosi kaunis ja kiva kaupunki. Sitten tuossa oli joulumarkkinat tuossa kaupungilla ja käytiin yhdet burgerit syömässä. Ja muuta vaan käveltiin ympäri ja tillisteltiin. Et täällä ei taida olla oikeastaan turisteja tähän aikaan vuodesta. Espanjalaisia oli jonkun verran, mutta muuten ei. Ja siitä huomenna matka jatkuu kohti. Mä aina unohdan kumpi se on. Nizza vai Cannes. Siis Cannesiin. Ehkä. Miten mä voin unohtaa tälleen? No kuitenkin. Niin sinne päin. Ja tänään kun tultiin Barcelonassa, niin oli vähän yllätys noi tietullit, että miten kalliita ne oli. Että yli 30 tuli tietulleja Barcelonasta tähän Montpellieriin. Ja nyt jos mentäis tonne Nizza-Cannes-akselille moottoriteitä pitkin, niin tulisi yli saman verran lisää. Eli ajateltiin, että mennään tuosta rannikon maisemareittiä pitkin ja säästää sitten vähän tietullirahoja takas tulomatkalle. Mut sellaisia. On ollut tosi kiva päivä, tosi kaunis kaupunki. Ja siis todella onnistunut ensimmäinen reissupäivä. Joo, ei kai siinä sen kummempaa. Mä tosta menen suihkuun ja avaan vähäksi aikaa läppäriin ja silleen. Mutta jatketaan huomenissa.